This new ESP Horizon EV1 guitar is an amazing instrument. The quality is second to none, and the big secret will become reality very soon. We shall be visiting Emppu in a minute, and he will see his new guitar first time. We truly hope this video of that occasion will tell you how it went. Hei, mä pidän tarinan lyhyenä. Vuonna 2022 meidän korviin alkoi kantautua semmoinen vihje. Antti kertoi, että sä oot kenties laittamassa sun EV1 seinälle ikään kuin eläkkeelle. No, sitten meillä heräsi semmoinen ajatus, jonka mä laitoin saman tien Espille. Ja se ajatus oli se, että me kopioidaan sun EV1. No, Antin suosiollisella avustuksella sun kitara tuli meille salaa. Me otettiin siitä kaikki mitat, kaikki yksityiskohdat. Ihan viimeistä Arto teki työnsä ja viimeistä speksiä myöten. Ja sitten mä ajattelin, että nyt mä kysyn Espiltä hommaa ja no sieltä tuli saman tien, että hei jumakaut, hieno idea. Että lähdetään toteuttaa saman tien ja speksit meni Japaniin custom shopiin ja sitten alkoi valmistus. Ihan vähän aikaa sitten tämä tuli tänne meille Suomeen ja tämä on niin aika silleen jännä tilanne, että kun Artohan on käsitellyt sun kitaraa joitakin kertoja ja sitten täältä tuli tämä ystävä nyt Japanista, uusi ystävä, niin tämä on aika huikea juttu, mutta tämä on siis ESPn, musamaailman ja kaikkien Antin suurella avustuksella koko tämä juttu on semmoinen asia, että me haluttiin tarjota tämä sulle tämän pitkän yhteistyön johdosta ja sen tulos on tässä. Mä haluan kiittää ihan älyttömästi sua kaikista näistä vuosista, mitä ollaan saatu nähdä sinua livenä ja kuulla musaa. Olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Saa kurkistaa. Eihän se on, katsotaan. Ai just, eikä melkein. Se on tutun näköinen, ainoa vaan se on uusi. Kyllä. Katsotaan kohta, katsosko se vanha. Joo. Kato. Ihan sama. No se on. Eihän sulta uskalla keikolle. Ei kun nimenomaan se pitää ottaa. Kokeillaan sitä kautta. Kyllä se Ihan semmoista. Kiitos. olkaa hyvä. Valtava kiitos. On bileet tänään.